Hei, tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraportti podcastiin torstaina 27. päivä lokakuuta vuonna 2022. Mun nimeni on Tuomas Peltomäki. Olen Helsingin Sanomien talouden ja politiikan toimituksen tuottaja. Tuottaja! Ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiotoimituksessa on Anni Keski-Heikkilä, joka on politiikan toimituksen primus motor, dynamo numero yksi. Hän, jonka mainitsi jo Tuomas Akvinolainen perustellessaan aukottomasti, miten Jumala on olemassa. Siellä luki Annikus Keski-Heikkilus. Mä oon niin väsynyt. Mä oon listattanut johonkin kahteen asti yöllä. Mä oon 4 aivosolua, jotka pyörii semmoista kehää. Hei Anni. Moi. Huonoille vitseille ehkä enemmän sympatiasta kuin huumorista nauraa siinä vieressä. Politiikan toimittaja Marko Junkkari. Hei Marko. No heissan. Todella hiljainen uutisviikko jo toista viikkoa peräkkäin. Onko? On. Oh, todella kyllä. Hiljasta. Ai. Se meissä normaali deskimuurahaisissa aiheuttaa semmoista eksistentiaalista ahdistusta, kun mitä ei tapahdu. Ja silti pitäisi ne 150 juttua päivässä tuutata eetteriin. Ja sen lisäksi mun mielestä mä kärsin semmoisesta monomanian niin kuin vierotusoireista. Mä olen jo aiemmin puhunut monta kertaa tässä podcastissa, että mediaa vaivaa semmoinen monomania. Mun vuosikausia on oltu, että on aina joku ihan massiivinen aihe päällä. Joka päivä tapahtuu jotain aivan mieletöntä. Niin kuin lähtien Trumpista ja tämmöisestä. Niin. Mutta sitten kun tulee näitä tämmöisiä normiuutispäiviä, että vähän jotain jossain, joku kauppias on sanonut jotain ja sitten jotkut pojat on kiistellyt välitunnilla ja kolareita ja sitten pari tulipaloa, niin se tuntuu niin kuin silleen, mitä? Pitäisi olla jotain tosi. Aina pitäisi olla jotain megaa, mutta ei ole tällä viikolla. Niinpä me keskustellaan tällä viikolla. Hallituskriisistä 1, hallituskriisistä 2 ja ydintuhosta. Kuulostaa paljon pahemmalta kuin oikeasti on. Pääministeri Sanna Marinin hallitus vappu kohti viimeisiä metrejään. Niin hämmentävää kuin se on. Niin hallituskausi on vähän niin kuin loppuhetkillä. Ja sehän näkyy kaikennäköisenä ihmeellisinä kiemuroina ja kriisiytymisinä ja sotkuina, koska vaali lähestyy. Yksi tapa, jolla tämä hallituksen kriisiytyminen näkyy, on se, että tämä EU:n suunnittelema ennallistamisasetus, joka mainittiin ensimmäistä kertaa tässä podcastissa. Kiitos Marko. On saanut hallituspuolueet törmäilemään toisiinsa ja myös EU-parlamentaarikoihin. Mistä on kyse siinä, että tämä hyvin kryptinen ja omituinen ja korkealentoinen ennallistamisasetus aiheuttaa näin pahasti riitoja ja repeilyjä hallituksen sisällä. Avataan tätä asiaa yhä syvemmälle. Tätä käsitellään nyt jo kolmannessa podcastissa. Onko tämä kolmas kerta? Kyllä. Kyllä. Toinen. Mutta tämä on Suomelle hirveän tärkeä asia kahdesta syystä. Suomessa on paljon metsää. Ja nyt EU puuttuu meidän metsäpolitiikkaan. Se on sekä hyvä että huono asia. Keskustellaan kumpi se on. Ja sitten, että tällä ennallistamisella on tämä miljardin hintalappu Suomelle, joka on kaikista kallein hintalappu, mitä EU on osoittanut. Mistä se johtuu? Mä oon yrittänyt kysellä asiantuntijoilta. Asiantuntijoilla tarkoitan mun kavereita, jotka on kiinnostuneet tästä. En mä nyt kellekään oikeasti ole soittanut. Mutta kukaan ei osaa sanoa, että miksi tämä hintalappu on Suomelle näin mellevä. Marko osaa. Marko kertoo aivan kohta. Älä vielä. Näin. Ja sen lisäksi keskustellaan toisesta kriisiaiheesta politiikassa, nimittäin valtiovarainministeriöstä tulleesta yllättävästä ja poikkeuksellisesta parkaisusta, jossa motkotettiin siitä, että hallitus on luonut tämmöisiä veroja, jotka syöksee Suomen takaisin kehitysmaaksi, mitä me oltiin vielä 50-luvulla. Ja miksi verot, jotka muualla maailmassa on ihan arkipäivää, jotka Tanska ja Saksa ja kaikki muut pystyy pystyttämään, niin Suomessa ne aiheuttaa valtiovarainministeriön mielestä kurjuutta. Keskustellaan siitä. Ja vielä
puhutaan ydinaseiden sijoittamisesta Suomeen. Iltalehti uutisoi tällä viikolla, että hallitus ei suunnittele ydinaseiden rajaamista pois Suomen maaperältä sinä ihanana päivänä, kun Suomesta tulee Naton täysvaltainen jäsen. Ja lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. No niin, onko meillä kaikki ok? Siellä on. Hyvä. Okei. Marko, sä tiedät tämän asian paremmin kuin kukaan muu koko Euroopassa. Eli puhutaan tästä EU:n ennallistamisasetuksesta. No en kyllä tiedä, mutta jos mä aloitan vähän eri päin. Okei, Sunnuntaina, tänään, siis viime sunnuntaina, silloin mitä 4 päivää sitten, tuli pääministerin haastattelutunti, joka on ihan lempiohjelmani. Kyllä. Sitten tulee noin kerran kuukaudessa ja aina välillä itsekin sinne päässyt kyselemään. Ja se on itse asiassa kauhean vaikea formaatti, kun siellä on jotenkin niin kuin hyvin jäykkä ja asiallinen. Hyvin jäykkä ja asiallinen. Ja hyvin niin pääministerillinen ja hyvin ylemäinen. On, ja se pääministeri aina jotenkin pyörittää toimittajat. Tavallaan kun se asetelma on hankala, koska siinä on vaikea kysyä jatkokysymyksiä. Ja pääministeri vastaa diibadaabaa ja sitten siirtyy vähän kysymysvuoro seuraavalle eikä pääse kysymään jatkoja. Mutta tämä ei ole se pointti, koska tämä viime sunnuntain lähetys, niin se oli ihan valtavaa tykitystä. Ah, mä en ole vielä kuunnellut. Niin kuin tajusin vasta jälkikäteen, koska se kuulostaa aika tylsällä, kun mä kuuntelin sitä. Mutta sitten jälkikäteenhän siinä oli niin kuin siinä niin kuin yhti. Siis oliko sä siellä? En. Mä olin kuuntelin radiosta. Sähän saa myös podcastina tilattu. Joo. Siinä oli monta uutista. Siinä tavallaan nämä meidän 2 ekaa aihetta, tämä ennallistamisasetus ja sitten se maasta poistumisvero ja arvonnousuveroksi, se nyt on virallisesti. Niin Marin kommentoi niitä molempia. Ja sitten tästä niin kuin ennallistamisasetuksesta hän sanoi, niin kuin hänen lausuntonsa oli semmoinen, mitä nyt tässä on koko viikko kaikki yrittänyt nyt ymmärtää, mitä hän oikein sanoi. Ja mä en tiedä, tiesikö hän itsekään. Ja sitten tässä arvonnousuverosta, verohan myöskin kommentoi, tullaan siihen kohta. Ja tähän niin kuin näihin kahteen asiaan niin kuin tiivistyy jotenkin tämän nykyisen hallituksen niin kuin kaikki nämä ongelma. Tämä niin kuin tiivistys koko tästä 3,5 vuodesta näkyy näissä 2. Eli siinä on niin kuin luontokatto, siinä on niin kuin ilmastoluontokysymykset toisessa, ja toisessa on sitten tämmöinen niin kuin vasemmistolainen, oikeistolainen talousajattelu ja verot. Ja 2 sinänsä, niin kuin, varsinkin tämä maastapoistumisverohan on ihan pikkiriikkinen asia, mutta sitten on semmoinen elämää suurempi taistelu niin kuin vasemmiston ja oikeiston välillä hallituksessa. Se ennallistamisasetus, niin siis Marin sanoi jotenkin niin, että jos ei se asetuksen niin kuin sisältö muutu Suomessa eduskunnassa, missä on parhaillaan käsiteltävänä, niin sitten Suomi saattaa äänestää sitä esitystä vastaan EU:ssa. Joten kaikki, että mitä ihmettä se oikein sanoo, koska nyt niin kuin se äänestäminen tapahtuu vasta joskus niin kuin hyvin pitkän ajan kuluttua. Se on ensi uusi hallituskin silloin. Ja tämä se äänestäminen on niin kuin ihan sivuasia. Tällä hetkellä se keskustelu käydään siitä, mikä sen sopimuksen asetuksen sisältö Suomen osalta on. Ja siitä se kiista koskee. Ja siinä ei ole niin kuin, se ei niin kuin, siinä ei niin kuin. Mut. Eikö se ollut niin, että se Marin sanoi, että Suomi äänestää sitä esitystä vastaan, jos siitä esityksestä ei saada riittävän hyvää EU:n päässä? Kyllä, mutta tavallaan nyt tällä hetkellä jos väännetään sitä esityksen sisällöstä, ja mun mielestä se vastaan äänestäminen oli vähän niin kuin sivuasia tässä. Joo, okei. Okay. Tähän liittyy nyt niin kuin kamala monta asiaa. Siis ensinnäkin nyt tuli ilmeisesti hallituksellekin yllätyksenä, että tässä on tämmöinen toissijaisuusperiaate, joka tarkoittaa sitä, että lähtökohtaisesti meidän metsät on meidän metsiä ja EUlla ei ole niihin mitään sanomista. Ja se on EU saa kuitenkin niin kuin puuttua asioihin, sanotaan toissijaisuusperiaate semmoisessa tilanteessa, jossa arvioidaan, että jäsenmaat ei niin kuin yksin pysty saamaan yhtä hyvää lopputulosta aikaiseksi. Ja silloin tulee toissijaisuusperiaate, mistä jäsenmaat voi niin kuin reklamoida, että se ei toteutu tässä. Ja idea on se, että koska luontokato on myös rajat ylittävä ja iso mantereella on juuri ongelma, niin EU-koordinaatiolla pystyy puuttumaan siihen paremmin kuin yksittäiset jäsenmaat. Ja tästä toissijaisuusperiaatteesta, että onko tämä jäsenmaille ok, niin sitten piti
niin kuin reklamoida syyskuussa, mutta Suomi unohti tehdä sen. Mä en tiedä, unohtiko vai, niin kuin, mutta sitä ei kumminkaan sitä ei tehty. Ja tämä on niin kuin semmoinen niin kuin ihan perustavanlaatuinen kysymys, että niin kuin, mikä Ruotsi muun muassa teki. Että Ruotsi ilmoitti, että heidän mielestään tämä toissijaisuusperiaate ei. Ja tämä on se, miksi sanotaan, että Ruotsi nyt suhtautuu tähän aggressiivisemmin kuin Suomi. Joo, Suomi unohti. Ja sitten niin kuin, mutta oota, toi kuulostaa siltä, että unohti vai päätti olla tekemättä sitä? Mä en tiedä. Mä ainakaan sitä ei tehty. Okei, mutta Ruotsi teki. Ruotsi teki. Ja tota, selkeytätkö ton vielä mulle? Että minkä asia siinä? Tuon toissijaisuus. Eli on olemassa tämmöinen toissijaisuusperiaate. Perussääntö on se, että niin kun esimerkiksi on monta politiikan lohkoa ja elämän osa-aluetta, jotka ei kuulu pätkääkään EUlle. Ja yksi metsäpolitiikka on näistä yksi. On. Se kuuluu kansalle. Sitten voidaan tehdä niin kun poikkeus. Katsotaan tilanne, että niin kun on niin iso ongelma, jota jollain asetuksella pyritään ratkaisemaan, että siihen päästään parempaan lopputulokseen, jos se tehdään kimpassa, kun että kaikki jäsenmaat hoitaa omaa metsäpolitiikkaansa. Ja silloin EU voi ajaa näiden kansallisten yli. Joo, ja se voi ajaa. Eli tuleeko se nimi siitä, että silloin nämä kansalliset jää toissijaisiksi? No en tiedä miten päin. No varmaan näin, mutta tota, en tiedä mistä nimi, varmaan just noin. Ja nyt niin kuin, tota, koska tämä on tässä niin kuin jäsenmaat luovuttavat itselleen kuuluvaa valtaa sinne Brysseliin, niin tästä pitää, niin kuin, tälle pitää antaa niin kuin vihreää valoa. Kyllä, kyllä. Ja nyt Suomi unohti näyttää sitä, painaa liikennevaloa ollenkaan. Ah, no niin. Ja tota, ja siinä on edelleen sitten, koska se asetus on niin, ja se asetus, EU-asetus, mistä tästä tuli reklamaatio tästä edellisestä lähetystä, tämä nimenomaan tämä ei ole direktiivi, vaan tämä on asetus, ja asetus tarkoittaa sitä, että se niin kuin automaattisesti tulee voimaan ja ylittää, tai niin kuin on laki Suomessa. Ei ohjeistusvalla. Kyllä, että sitä ei niin kuin erikseen säädetä. Tota, mutta tämän lisäksi jälkikäteen myöhemmin voidaan sitten, koska se on niin valtavan iso, niin yksittäisissä asioissa voidaan, mitkä sisältyy tähän asetukseen, voidaan käydä tämä toissijaisuuskeskustelu, että kuuluuko juuri tämä asia tämän toissijaisuusperiaatteen piiriin vai ei. Okei, eli se voi olla kokonaisuus ja osa-alueet pystytään. Ne osa-alueet on vielä, niistä voidaan vielä vilkutella valoja, mutta sitten kokonaisuudesta ei. Ja tämä nyt ihmetyttää kaikkia suuresti, että miksi se näin tapahtui. Ja sitten tästä jatkan vielä, sitä ei ole vielä niin kuin, ei se varmaan unohtunut, koska tähän liittyy vielä, tässä on erään poliitikon kanssa juttelin eilen ja sanoin, että tämä ei ole vain niin kuin puolueiden välinen taistelu, vaan tämä on myös niin kuin ministeriöiden välinen. Tästä niin kuin ympäristöministeriö ja maa- ja metsätalousministeriö on niin kuin aivan eri mieltä ja niin kuin molemmat niin kuin tuntuu, että ne katsoo ihan niin kuin eri esitystä. Helppo kuvitella. Joo, ja nyt sitten tämä on nyt eduskunnassa ja siellä valiokunnissa. Ja sitten, haluatko puhua välillä? Ei, kun sun menee tosi hyvin. Suuri valiokunta, joka tekee sen lopullisen päätöksen, mutta se oli esimerkiksi talousvaliokunnassa, missä sitten osa hallituspuolueiden kansanedustajista hyppäskin niin kuin opposition tekemän niin kuin vastalauseen taakse. Eli kokoomuslaiset teki talousvaliokunnassa niin kuin, muotoilivat tämmöisen niin kuin toisenlaisen muotoilun kuin mitä hallituksen toimittamassa paperissa oli, ja sitten myös kepulaiset hyppäs sen taakse, mikä on aivan tavatonta, että hallituspuolueet, kansanedustajat menee niin kuin opposition. Ja demarit kai myös. Ja demarit, joo, myös. Ja nyt niin kuin tästä innostuneena kokoomus sitten ilmoitti tekevänsä tästä välikysymyksen, josta on tänään illalla on sitten kokoomuksen välikysymysinfo, ja se on siis parin viikon päästä eduskunnassa. Käsitellään tätä asiaa, ja tämähän on nyt niin kuin, koska välikysymyshän on, siinä on myös luottamusäänestys, ja siihen saattaa hallitus kaatua, mutta tämä on nyt pitkästä aikaa semmoinen välikysymys, johon hallitus saattaa oikeasti kaatua. Se myös luo vähän niin kuin semmoisen takarajan, että siihen mennessä hallituksen pitää saada keskenään tästä jonkunlainen niin kuin ratkaisu. Ja milloin viimeksi hallitus kaatui välikysymykseen? Napoleon hyökkäys, miten? Periaatteessahan se Sipilän hallitus kaatui niin kuin käytännössä, tai siis tavallaan välikysymykseen, mutta ei sitten kumminkaan ihan oikeasti. Mutta joskus ehkä, mä en tiedä, 50-luvulla. Niin. Mutta siis tässä on niin kuin hallituksen sisällä varsinkin vihreiden europarlamentaarikko Ville Niinistö on ihan raivona ja hukkuu Sanna Marinia Twitterissä petturiksi. Ja Helsingin Sanomissa. Joo, ja tuommoiseksi, että Sanna Marin on teollisuuden lobbareiden taskussa ja näin edespäin. Ja sitten taas vihreät ja vasemmistoliitto on siis toisella kannalla ja keskusta on toisella puolella. Ja nyt näyttää, että demarit on lipunut sinne keskustan
kainaloon ja tämä ärsyttää. Mm. Nyt, ennen kuin Anni, mä päästän sinut ääneen. Niin mä haluan kysyä sulta, Marko, sä seuraat politiikkaa, sä tunnet nämä ihmiset, sä oot seurannut tämmöisiä prosesseja vuosikausia. Ja sä, koska nämä ihmiset on sellaisia, joiden kanssa kahvittelet päivittäin ja tota, te lähetätte toisillenne nauruemojeja ja hauskoja giffejä WhatsAppissa ja näin. Niin mä ymmärrän sen, että sä et välttämättä pysty ihan täysin silleen rehellisesti vastaamaan, mutta mua kiinnostaa se, että minkä verran tässä on kyse siitä, että meillä on tämmöinen ennallistamisasetus, joka tulee nyt Suomeen, jossa on merkittävä miljardin hintalappu, jossa on esimerkiksi keskustalaisia kansanedustajia tai SDPn kansanedustajia, jotka on silleen, että okei, hei, että mun tota, Ylä-Pirkanmaan alueen UPEAN 10 tota, metsätoimittaja tai whatever, että heille tulee tästä merkittävää haittaa, joten mun on pakko poliitikkona ruveta ajaan heidän asiaa tässä näin. Ja sen takia hän allekirjoittaa tämän vastalauseen, koska hän on aidosti syvästi huolissaan näistä vaikutuksista alueensa bisnesmaailmaan tai whatever näin. Kuinka paljon on tavallaan tämmöinen niin kuin aidosti oikeasti asioiden ajaminen suomalaisen bisnekseen tavallaan suhteen metsäbisneksen ja EUn välillä? Ja kuinka paljon sitten toisaalta on kyse siitä tästä niin kuin siitä keskustan tilanteesta, jolloin keskustan on pakko vaan hakea jollain tavalla eroa tähän hallitukseen, johon leimautuminen uhkaa heidän kannatusta vaaleissa. Koska mä uskon, että molemmat asiat on mahdollisia, mutta kummassa tästä on kyse? No, keskustan kannatushan oli kyllä historiallisen surkea viime viikollakin Hesarin mittauksessa. Niin. No mä en osaa oikein sanoa. Siis musta on ehkä vähän niin kuin, on ehkä vähän liian helppoa sanoa, että tämä on vaan kepun kiukuttelua, koska tämä on myös niin kuin, tässä mennään niin, niin sinne keskustalaisuus. Keskustalaiset on vaan puhunut tästä jo siis kuukausikaupalla. Hmm. Tässä mennään, koska tässä puhutaan niin valtavasta määrästä maa-alueita, että se ei tarkoita vaan niin kuin valtion metsää, vaan se tarkoittaa myös niin kuin yksityisten ihmisten metsää. Jos puhutaan niin kuin metsän omistusoikeudesta ja siihen saako joku Brysselin pelle tulla määräämään, mitä mä teen omalle metsälle, niin sehän on niin kuin, siinä mennään jo semmoisiin niin aivan eksistentiaalisiin tuskan sfääreihin. Ja tämä on niin kuin, ja sitten tähän liittyy tämä niin kuin iso periaatteellinen kysymys, että miksi EU ylipäätään tulee sörkkimään meidän metsiä, kun se ei kumminkaan kuulu sinne EU-mandaattiin. Tässä niin kuin kepulaisille tässä yhdistyy niin kuin sekä maanomistuskysymys ja mitä mä saan tehdä metsälläni, mitä haluan. Tämä oli siis tämmöinen sitaatti. Ja sitten myös se, niin kuin, miksi EU punkee joka paikkaan. Et kyllä tämä on niin kuin ihan aito. Ja keskustalaiset on tästä niin kuin kyllä ihan niin kuin, niin kuin yhtä mieltä, että ei ole mikään silleen niin kuin hätäpäissään keksitty temppu. Ja sitten toisaalta niin kuin varmaan on tässä metsäteollisuus ja metsäfirmat on lobannut ihan täböllä, mutta sitten ehkä se kysyit sitä miljardia vuodessa, niin sekin on vähän niin kuin, kukaan oikein, tai ehkä joku tietää, mutta mä en tiedä, miten se on laskettu. Mm. Ja se on, niin kuin, se on tämmöinen laskennallinen summa. Mutta eihän se ole niin kuin, se on niin kuin eri asia. Eihän se ole raha mene mikään niin kuin EU:hun tai ulkoavaruuteen, niin, vaan se on niin kuin millaisia kustannuksia Suomessa olisi syytä käyttää metsien ja vesistöjen ja rantojen entisöintiin. Sehän on, niin kuin, sehän on suomalaisten Suomessa käyttävää rahaa. Niin. Se ei ole mikään niin kuin puhutaan siitä hetki. Okay. Komission vaikutusarvion mukaan ennallistamisen kustannukset Suomessa ovat 900 miljoonaa euroa. Edellä ovat Ranska 2,1 miljardilla ja Espanja 1,5 miljardilla eurolla. Eli nämä on ne luvut. Ja sitten tietenkin en kovin peruskoulu pohjaa pidemmälle tarvitse ymmärtää, että Suomi on huomattavasti pienempi maa kuin Espanja ja Ranska, jotka on edellä. Ja sitten, että Suomen takana on aika joukko isompia maita, jotka maksaa huomattavasti vähemmän kuin Suomi. Ja, mutta toi 900 miljoonaa, mitä Suomelle tulee maksettavaksi, niin onko se sellainen, että meidän täytyy tehdä lisäinvestointeja näihin ennallistamistoimiin? Vai onko se sellainen, että täytyy jättää tekemättä jotain bisnestä metsällä, josta tulee takkiin se, että me ei saada sitä 900 miljardia euroa, joka aiempina vuosina saatiin, koska pistettiin tämä määrä? Mä voisin kuvitella, että se on sekä että, mutta mulla on ainakin tosi epäselvää, että miten ne on laskettu, että ne on sieltä komissiosta tullut. Tähän ei ole niin kuin
pähein laskelma, mitä sieltä tuli. Jatketaan kohta siitä. Niin, sieltä tulee myös paljon toi tuottaa. Niin. Tai 30 euroa. En mä tiedä, onko se niin kuin edes, kannattaako meidän nyt arvailla, miten se on laskettu. Mutta se on suurin osa siitä rahasta itse asiassa ei koske metsiä, vaan niin kuin erilaisista rantojen ja vesistöjen entisöimistä, korjaamista. Niin. Niin. Että pitää olla varovaisena siinä, että puhutaan nimenomaan luonnon ennallistamisasetuksesta, niin, eikä metsistä. Niin, ja sekin on joku propagandisti on saanut sen puikattua, että tässä on jostain metsistä kyse, kun on luonnosta kyse. Joo, mutta en mä, ehkä sitten tässä on myös, siis Suomessahan on käynnissä vaikka minkälaisia, onko se nyt Helmi-ohjelma ja muita tällaisia niin kuin metsien niin kuin, ja soiden ennallistamisia ja niin kuin tämmöisiä entisiä tai peltoja palautetaan soiksi ja näin edespäin, mutta siis. Ja on tulossa YK-laajuinen ennallistamisasia ihan kohta, missä tämä sama homma on taas edessä. On, mutta ehkä musta rahamäärä on ehkä tässä ei ole se on vaan niin jotenkin helppo käsitellä sen kautta, mutta kun musta se. Ai mun mielestä se on kaikista olennaisin. No kun me ei oikein tiedetä, miten se on laskettu. Jos ja se on tosi hämärä. Niin, mutta jos se rahamäärä olisi silleen, että okei, että se on tismalleen sen verran, mitä Suomi on suhteessa niin kuin kokoonsa EU:ssa. Niin tässä ei ole mitään ongelmaa. Tästä ei pitäisi käydä minkäännäköistä keskustelua. Kaikki on silleen, että no aivan yksi lysti. Kyllä se keskustelu. En usko. Mutta nyt kun Suomi on silleen selkeästi kallein maksaa, ja siis maksaa selkeästi isoimman suhteutettuna kokoonsa niin summan, niin se on se ongelma tässä. Se on se, miksi tästä keskustellaan nyt. Muuten nämä asiat ei kiinnostaisi ketään pätkän vertaa. No on varmaan, mutta musta se, mitä mä yritin just äsken sanoa, että eihän se raha lähde Suomesta mihinkään. Se on niin kuin, sit käytetään sitä rahaa, ja kyllähän nyt kaikki on varmaankin yhtä mieltä siitä, että meillä olisi kiva, kun meidän metsät ja rannat ja vesistöt olisi hyvässä kunnossa. Sinänsä kaikki on tästä niinku itse asiasta samaa mieltä. Ja jos sitä nyt, mä oon ihan varma, että sitä pystytään sitä esitystä, niinku, että pystytään näitä olemassa olevia ohjelmia hyödyntämään siinä niinku enemmän kuin nyt on. Ja, siis moni, ja sitten kun noi on jotenkin ihan hatusta vedettyjä luvut, niin mä oon nyt ihan varma, että ei se niinku 930 miljoonaa ole niinku tässä se ainakaan lopullinen luku ja näin, että se on ehkä vaan. Siitä on helppo puhua. Ja varsinkaan se hyöty, mikä oli, mihin oli laskettu muun muassa, oliko se jotain yleistä hyvinvointia lisää. Tässä oli, että Suomen lasketaan hyötyvän 9,7 miljardia euroa. Ja sit siinä oli tosiaan se hyöty oli tämmöinen, niin kuin, että kun on kivempi elää mukavalla planeetalla. Ja näin, se oli tosi tämmöistä New Age-kamaa. Se kiinnostaisi, mistä nämä on tullut nämä luvut. Mutta eikö tässä ole nyt niinku kiinnostavaa, siis joo, tiedetään, että keskusta ja vihreät ja vasemmisto on niinku näin, mutta niinku tämä SDPn asema, niinku, että se ja niinku Marin kommentoi siellä pääministerin haastattelutunnilla, mutta ei oikeastaan sen jälkeen millään tavalla. Ei, ja sitten siinä on, niinku, mulla on se kuva, että valtaosa niinku demareiden kansanedustajista varmaan on ihan samaa mieltä Kepun kanssa, näin mä oletan. Ja tässä näkyy ehkä sitten semmoinen jonkinlainen niin kuin ristiriita, kun SDPn tavallaan ohjelmat on niin vihreitä ja ilmastomyönteisiä ja luontokatoa torjuvia, tai ilmastonmuutoksen torjuvista ja luontokatoa torjuvia. Ja sitten kumminkin aika iso osa demareista on kumminkin tämmöisiä, niin kuin, jos ymmärtävät aika paljon teollisuuden huolia ja tavoitteita, että tässä on niin kuin SDPn ohjelman ja heidän demareiden välillä on niin pieni ristiriita. Onko myös ristiriita niin kuin puheenjohtajan ja niin kuin niiden kansanedustajien välillä? Ehkä. Tai no, me ei kauheasti tiedetä, mitä. Mulla on yksi ystävä, joka hyvin obsessiivisesti seuraa näitä metsäasioita. Silleen, että kaikki niin kuin siinä ryhmätsätissä, missä ollaan, kaikki on oppinut ignoroimaan kaikki sen linkit ja kukaan ei edes lue sen viestiä, kun se aina vaan ränttää näistä metsäasioista. Ja hän on hyvin kriittisesti jo mun mielestä vuosia suhtautunut Sanna Marinin metsäpolitiikkaan. Että Sanna Marin on tämmöinen niin kuin metsien vihaaja. Mutta mä en ainakaan tiedä, mikä on Sanna Marinin metsäpolitiikka. En mä kuullut hänen paljon puhuvan tästä aiheesta. No ei, mä en usko, että hän kauhean hyvin välttämättä tuntee tätä teemaa ja eikä hänen tarvitsekaan kaikkia politiikan lohkoja tuntea. Ja sitten mä luulen, että myös, että niin kun, hänhän on pragmaatikko. Että mä en usko, että hänellä on niin kun, välttämättä kauheita ongelmaa tämän asian kanssa. Vaikka menisivät Kepun kelkkaan. Mua kiinnostaa tässä, se on varmasti, että joku tätä asiaa spinnaa koko ajan, koska tästä esimerkiksi just ruvettiin puhumaan niin kuin metsien ennallistamisena, että niin kuin ignoroidaan ne muut osat, että tässä on kyse esimerkiksi meidän niin kuin aivan pilattujen vesien
palauttamisesta, tiedätkö, juoma- ja uimiskelpoiseksi ja perhoset lentelee ja näin niin kuin kaikesta mahtavasta. Ja sitten et spinnattiin se, että nyt on, niin kuin, että tässä on kyse käytännössä vaan siitä, että EU sanoo, että Suomi täytyy tehdä tällä tavalla ja tehdä viettä miljardin. Ja koska se ennallistamis, mä kävin siellä komission sivuilla katsoa sitä ennallistamisasetuspakettia, se on ihan valtava sivusto, biodiversiteetti Euroopan alueella, käydään historiaa jostain kivikaudesta tähän päivään. Se on niin, kuin niin rikas ja runsas ja monipuolinen setti. Ja sitten, mutta joku täällä hoitaa asiansa hyvin silleen, että se niin kuin saman tien umplahtaa Suomessa silleen, että, niin kuin, että, no, että nyt meidän ylin tehtävä elämässä on puskea jotain sellua johonkin kiinalaisille tehtaille, että ne saa käärittyä, tiedätkö, dildonsa siihen. Ja että joku loppari tämän asian hoitaa hyvin, koska meillä käydään tätä keskustelua näistä lähtökohdista. Eikö tässä ole vielä sekin, että niinku, tämä, niinku, et nykyinen hallitus joutuu nyt niinku varsinkin tämän välikysymyksen takia niinku ottamaan tähän kannan niinku aika piankin, mutta se, että koska tämä niinku toteutuu ja tämä on aika niinku pitkän aikavälin asia, niin on vasta seuraavan hallituksen asiaa. Ja niinku se, että komission asialistalla on aika monta muutakin asiaa, että ehtii niinku jotenkin se, että tämä ei ole ehkä ensimmäinen prioriteetti tuolla niinku Euroopassa. Ei, mutta tavallaan sen takia mä sanoin, että se oli jotenkin hassua, mitä se Marin puhui sunnuntaina siitä äänestyksestä, koska se äänestys tästä paketista on hyvin kaukana. Ja tällä hetkellähän se kysymys on siitä, mikä se esitysteksti tulee olemaan. Että sehän nyt tavallaan eduskunta tavallaan vastaa tähän hallituksen antamaan, onko se nyt U-kirjeeseen, ja määrittelee, mikä se niin kuin Suomen hallituksen kanta tähän paperiin on ja mitä sieltä pitää muuttaa. Ja, niin kuin, ja tavallaan ja tämä keskustelu käydään vielä Brysselissä, että se tulee muuttumaan se paperi. Tällä hetkellä puhutaan siitä, miten sitä, mikä on Suomen kanta, miten sitä pitäisi muuttaa. Onhan tässä, mikä mun mielestä tämä kuulostaa niin kuin, että semmoiselta opposition nälvimiseltä, mutta on tässä ihan mielenkiintoista se, että miksi Suomi antaisi periksi asiassa, joka on Suomelle selkeästi merkittävä, koska metsäteollisuus meillä on merkittävä asia ja ehkä myös sitten jotenkin silleen niin kuin tällä New Age-meiningillä, että metsät on suomalaisille tärkeitä kansallisen identiteetin kannalta, niin miksi Suomi antaisi periksi ja alkaisi maksajaksi asiassa, joka ei kiinnosta käytännössä näitä suuria maita ollenkaan, missä Suomella voisi olla tämmöistä, niin kuin, että pystytään käyttämään hyväksi niitä hyvän oppilan pisteitä, mitä tässä on tienattu koko EU-jäsenyyden ajan, niin miksi Suomi antaisi tämmöisessä asiassa periksi, jossa tässä tällä käytännössä mitään merkitystä kenellekään paitsi Suomelle. Suomi pystyisi nyt sanomaan, että me ei makseta mitään ja haistakaa paskaa. No on tälläkään jotain merkitystä. Mä en ehkä ihan ymmärtänyt tätä. En mäkään ymmärtänyt ihan pointtia, mutta se on... No okei, mä kerron sen uudelleen. Älä kerro. Kyllä mä kerron, mun mielestä... Marko yrittää. Se liittyy siis Suomen rooliin EU:ssa ja miten me suhtaudutaan asioihin, jossa me pystyttäisiin käyttämään meidän poliittista vaikutusvaltaa EU:ssa. Ja me pystyttäisiin sitä käyttämään tässä, koska tämä on asia, joka on tärkeä meille eikä muille. No niin, sehän on tavallaan tämä riidan ydin, että sitähän oppositio nyt ja haukkuu, että miksi hallitus on käyttänyt sitä vaikutusvaltaa tähän asiaan. Miksi se annettiin se toissijaisuus, liputus, niin miksi se annettiin mennä ohi ja miksi Suomi ei ole tavallaan aggressiivisemmin puuttunut tähän niin, asiaan? Mun mielestä se on ihan hyvä kysymys. Tai siis se on hyvä kysymys, ei pelkästään sille, että hallitus on huono, vaan mun mielestä on ihan kiinnostava se kysymys, että miten Suomi käyttää sitä valtaa. Miksei se käytä sitä ikinä? Mutta jos hallitus on niinku erimielinen keskenään, niin sitten se on nimenomaan se, että haluaako Suomi... Mutta sekin on tosi kiinnostavaa. Siitähän me nyt puhutaan. Niin. Tässä just määritellään se, mikä, Suomen, niin kuin, mikä on Suomen hallituksen, eli Suomen kanta tähän itse asiaan. Se on vaikea lobata, jos se ei tavallaan tiedetä, mitä halutaan. Sitä nyt eduskunnassa väännetään. Niin, mikä se Suomen kanta niin, on. Et vaikka Suomella olisi tämmöinen tilaisuus EU:n sisällä vaikuttaa Suomelle edullisesti, niin Suomi ei pysty siihen, koska hallitus on niin sekaisin keskenään. Niin, ja se on myös, tässä on myös siis hyvin eriävät näkemykset, mikä on Suomelle edullista. Et se on niin kuin vihreiden mielestä se, mikä on Suomelle edullista, on eri asia kuin se, mikä se on kepulaisten mielestä. Voiko Marko vastata kysymykseen, että miksi tästä keskustellaan vasta nyt, eikä silloin, kun hallitus oli muodostamassa sitä omaa kantaa. Kyllä. Hallitus on niin kuin muodostanut jo kannan, jonka kaikki hallituspuolueet on hyväksynyt. Se oli ja joskus nyt, kesällä. Ja nyt sitä no, se oli niin kuin, käydään vasta täällä eduskunnassa, että onko se niin kuin tahallista vai havahtuiko kepu jotenkin vasta nyt? No ei se kyllä. Sehän oli se, siis hallitus muodosti keskuudessaan sen kannan, mikä on siinä
U-kirjelmässä, joka meni eduskuntaan. Ja mun käsityksen mukaan niin tavallaan se, sekin pystyi niinku tulkitsemaan kahdella tavalla. Että se oli, niinku, sit oli kauhea vääntö silloin, ja siinä on ne sanamuodot, että siellä on niinku monta asiaa, mihin niinku tavallaan vaaditaan, että puututaan ja koitetaan muuttaa tässä tämän esityksen niin kuin muokkausvaiheessa. Et en mä usko, että se kyse oli, mutta se sit taas niin kuin, sehän oli hassua, kun se hallituksen kirjelmä valmistui, niin siitä ympäristöministeri Ohisalo lähetti tiedotteen, missä se riemuitsi siitä, ja sitten niin kuin samasta paperista Antti Kurvinen maa- ja metsätalousministeri lähetti ihan päinvastaisen tiedotteen niin samasta tekstistä kaksi eri tulkintaa. Niin, että se on vaan muotoiltu niin tulkinnanvaraiseksi, että nyt siinä on kaikilla. Niin, tai siinä on, niin kuin, ei mitään oikeastaan tulkinnanvarainen, vaan siinä on, niin kuin, auki. Siinä on paljon kohtia, mitkä hallitus haluaa, että muutetaan. Ei nyt eduskuntavaiheessa. Niin, ja sitten myös sitten, kun tästä sopimuksen esityksen sisällöstä keskustellaan EU:ssa, niin pitää muuttaa. Niin. Miten se koko prosessi menee, koska jos siinä on nyt tämmöinen lievä skitsofrenia siinä tai merkittäväkin skitsofrenia siinä, että hallitus muodostaa kantansa, lähettää sen kirjeenä eduskuntaan, sitten saman hallituksen edustajat eduskunnassa jättää eriävän mielipiteen hallituksen kantaan ja sitten he vaatii siihen muutoksia siihen itse kirjeeseen vai siihen hallituksen kantaan ennen kuin se lähtee EU:lle. Se mikä lähtee, ne vaatii, tästä puhutaan nyt siitä kannasta, mikä on tulossa menossa EU. Okei, ja meneekö se Suomen kanta nyt suoraan eduskunnasta vai palaako se vielä hallituksen kautta? Mä luulen, että se menee eduskunnasta käsittääkseni. Kyllä. Se mikä tulee sieltä ulos, niin se on se, mikä menee EU. Eli eduskunta muodostaa sen lopullisen kannan, jonka turvin, se on se, joka printataan, ja sitten Suomen neuvottelijat lähtee EU:hun sen lapun turvin, ja niitä heidän täytyy noudattaa. No näin mä nyt kutakuinkin sanoisin. Okei. No niin, mennäänkö eteenpäin? Joo. Nimittäin toinen riita, vähän saman tyylinen, samat pääkonnat tässä, mutta pääkonna, eli keskustapuolue haraata hallitusta vastaan liittyen tämmöiseen arvonnousuveroon ja työmatkaveroon, jotka hallitus on kaavaillut ja sitten hyväksynytkin, se on esitys. Siitä on hallituksessa sopu kyllä ollut jo. Näin. Se on hallitus, ainakin se arvonnousuvero on siis hallitusohjelmassa listattu ja siitä on tehty lakiesitys, joka oli lausunnoilla. Kyllä. Ja se haukuttiin siellä niin kuin pataluhaksi. Ja sitten se on joutunut tähän hallituspolitiikan talousarviointineuvoston kynsiin, jossa he sanoivat, että tämä on nyt huonosti laadittu. Tässä on päässyt hallituksen omat pikkuviskaalit liikaa hyppimään pöydillä, että ei ole kunnolla laadittu tätä lakiesitystä. Ja sen jälkeen sitten valtiovarainministeriön kansliapäällikkö Juha Majanen kertoi Helsingin Sanomien haastattelussa, että joo, huono tämä on. Ja sitten vielä Annika Saarikko, valtiovarainministeri, sanoi jo ennen Majasta, mutta että ei tämmöistä pitäisi tehdä tämmöistä lakiesitystä. Joo, näin on, jonka jälkeen sitten pääministeri Marin vaan siellä sunnuntain haastattelutunnilla sanoi vaan yksilitteisesti, että tästä on sovittu hallitusohjelmassa. Se ei niin kuin, siis toi Saarikko sanoi jo viime viikolla, että hänen mielestään tätä esitystä ei pitäisi antaa, ja nyt sitten Saarikko vastasi tavallaan, kun Marin vastasi siihen, että pitääpäs, että se on kirjattu hallitusohjelmassa. Ja siinä oli semmoinen hyvin uhkaava sävy, että kaikki muutkin asiat avataan sitten, jos ruvetaan näitä availemaan. Ja tästä sovittiin paitsi hallitusohjelmassa, niin myös viime vuoden syksynä niin kuin budjettineuvottelujen yhteydessä. Että se silloinkin jo käytiin ikään kuin tämä sama saaga ja riita läpi, ja sitten se niin kuin ikään kuin sovittiin, ja nyt se aukesi taas. Joo, siis se arvonnousuvero, maastapoistumisvero, tällainen lempimeltä. Exit-vero suorastaan. Siis, sehän on, se tarkoittaa siis sitä, että jos tämä koskee kai ennen kaikkea tyyliin jotain startup-yritysten omistajia, se, että jos niin kuin Tuomas olisi pääomasijoittaja ja sijoittaisi Volttiin 10 miljoonaa, ja Voltin arvo nousee ziljardiin, ja sitten sä muutat pois Suomesta. Välttääkseni veroilta. Niin. Portugaliin. Maasta poistumisvero, että sitten erottaja voisi verottaa sitä niin kuin arvon nousua, joka sun Volt-omistukselle tapahtui silloin, kun sä asuit Suomessa, että se olisi ollut normaalisti verovelvollinen täällä.
Jos se on niin kuin, jos se siellä sun kohdemaassa on pieni verotus. Just näin. Ja toihan on sinänsä niin kuin vastaava vero on muun muassa Jenkeissä ja monissa Euroopan maissa. Toi ei sinänsä ole niin kuin, ei ole niin kuin mitenkään tavaton vero eikä pelkästään osoita tämmöistä niin kuin punavihreän hallituksen sosialistisia pyrkimyksiä, vaan toi on niin kuin mun mielestä aika niin kuin jotenkin oikeudenmukaisen ja reilun kuuloinen vero, joka on monessa muussakin maassa. Mutta sitten sitten tämä kansliapäällikkö Majanen, se oli musta ihan klassikko, se Teemu Muhosen tekemä haastattelu, niin sitten se valtiovarainministeriön kansliapäällikkö, se perusteli sitä, että tätä lakia ei pitäisi säätää, kun tässä tulee niinku startup-yrittäjille paha mieli ja tulee huono pössis ja se vaikuttaa. Ja sitten se syytti myös, että tässä on niinku liikaa päässyt nämä hallituksen avustajat pörräämään ja kävellyt niinku näiden valtiovarainministeriön virkavastuulla toimivien virkamiesten yli, mikä varmaan pitää paikkaansa, mutta mun mielestä niin kuin argumenttina se, että niin kuin tämmöinen startup-yrittäjille tulee paha mieli ja se levittää yleistä synkkyyttä isänmaahan, niin musta se ei ehkä ole niin kuin argumenttina kaikkein paras. Veron tuotto on kai, onko se 0-50 miljoonaa vai 0-70 miljoonaa, että se on niin itse asiassa aika vähän. Ja koskee tosi pientä määrää ihmisiä. Kyllä, ja niin kuin, musta se on sinänsä niin kuin, mutta se Majasen argumentti on ehkä siinä mielessä hyvä, että tavallaan se tuotto, mikä tuosta verosta tulee, on niin kuin aika pieni verrattuna tähän kamalaan mekkalaan, mikä tässä on tämän asian ympärillä ollut. Mutta siitä huolimatta niin kuin en mä nyt näe sitä itse. Tämä on asia, missä on kyllä todellakin lobbarit toiminut ja tästä on pystytty maalaamaan niin kuin tämmöinen. Niin kuin. Mutta puhutaanko niin, siitä itse asiasta, että onko se oikein? Mä haluan sanoa yhden sen lobbareista. Sanoin. Ainakin yhden. Että sehän on myös tämmöisen Suomen startup-yhteisön puheenjohtaja vai mikä johtaja onkaan, niin on siis keskustan varapuheenjohtaja Riikka Pakarinen. Kyllä. Että niin kuin, sitten se on niin kuin, että tämmöinen kiva pikku rinki tässä myös. Mennään kohti itse asiaa. Mä sanon vaan tämä politiikkapuoli. Miksi tästä on tullut tässä tämmöinen eksistentiaalinen kriisi? Siinä on niin kuin SDP on yrittänyt niin kuin, no, demareiden suuri haavehan on tavallaan tukkia nämä niin kuin listaamattomien yritysten verohelpotukset. Jos sulla on listaamaton yritys, sä voit saada ison osan osingoista. Sano verovapaana, niin sitten kaikki huutaa. Mutta saat kuitenkin erilaisia verohelpotuksia niin kuin listaamattomia yrityksiä. Tämä on niin kuin tämmöinen SDPn pitkäaikainen operaatio, että niitä tukittaisiin. Demarit ei sano oikein mitään näitä tämmöisiä, niin kuin, hienosti sanotaan tämmöisiä niin kuin veropohjan aukkoja paikattua, mitkä on, mitä ne olisi halunnut. Ja tämä on jo vähän niin kuin viimeinen toivo. Ja tästä on jo kertaalleen sovittu ja taisi niin kuin demareille jotenkin henkisesti tärkeää, että joku voitto tässä veropolitiikassa. Mm. Ja sitten taas Kepulle, joka kumminkin mieltää olevansa porvaripuolue, niin tämä kuulostaa niin kuin, varsinkin kun tämä on brändäytynyt tämmöiseksi sosialistihallituksen niin kuin pahan teoksi, niin tämä on niin kuin Kepulle, ei vaan niin kuin voi hyväksyä tätä, koska tämä näyttäisi niin pahalta, että Kepu antaa taas periksi. Vaikka se kuulostaa ihan järkevältä se itse vero. Eli, ja Saarikko sanoi siis, että hänen mielestä tätä ei pitäisi antaa, ja sitten niin kuin Marin ilmoitti siihen aika kategorisesti, että kyllä pitää. Ja nyt tässäkin on tullut tämmöinen niin kuin arvovaltataistelu. Mm. Eli jos ajatellaan, että toi ennallistamisasetus on asia, joka ihan oikeasti ja aidosti iskee aika pahasti sinne keskustan ytimiin, niin tämä on ehkä sitten asia, jossa tämä keskustan huono kannatus saattaa pidäkyä. Tämä arvonnousuvero. Kyllä, näin. Ja tämä on myös enemmän tämmöinen symbolinen taistelu. Mm. Mutta miten se menee sitten, mua kiinnostaa se, että miten se menee se itse asia? Että okei, että niin kuin, jos sä oot vaikka yrittäjä tai sijoittaja, sit sä teet Suomessa, sulla on joku pizzantilausservice tai joku tällainen, sit kun sä teet sitä Suomessa, sä teet sitä firmasta toimivan, se lähtee menestyyn, rahaa tulee ovista ja ikkunoista, ja sit sä oot silleen, että okei, nyt listaudutaan pörssiin tai whatever, ei pörssiin, vaan että missä vaiheessa se tulee niin kuin se. Voihan sanoa, sä myyt sen yrityksen. Sä myyt sen Voltille, sen sun pikku pizza. Tai listaat pörssiin tai näin. Mitä vaan. Siinä vaiheessa sulla on odotettavissa iso summa rahaa, joten sä siirrät sun kirjat Portugaliin tai Bahamasaarille tai mitä näitä onkaan, mitä on paljastunut näitä
veroparatiisiketjuja, mitä käytetään aggressiivisessa verosuunnittelussa. Joten sillä sä vältät sen, että sulle mätkästään se, onko se nyt sen 28 pinnan vero? Älä nyt kysymään. No joo, detaljikysymykset on väärin, mutta että sä vältät sen, että sille sun niinku tulossa olevalle potille, niin sille pistetään vero. Mutta mikä se on sitten se, mikä sen itse veron motiivi on, koska täytyyhän siinäkin olla joku, ei verot voi toimia silleen, että vaan, että ahaa, tuolla on paljon rahaa, otetaan sitä. Eihän se niin, niin voi mennä, vaan siinä täytyy olla joku peruste, että okei, että sä oot tehnyt sen duunin Suomessa, jossa sulla on kustannettu poliisivoimat, koulutettu henkilökunta, koulut työntekijöiden lapsille, lämpöä tulee laadukkaissa putkissa ja näin päin pois, joten sä joudut maksamaan. Mikä se motiivi on? Tässä on kyse oikeudenmukaisuudesta. Mutta eikö noi kaikki kateta tuloveroilla? Enemmän se on se kysymys, että me kaikki tässä ymmärretään, että jos joku niin kuin siirtää kirjansa jonnekin veroparatiisiin. Okei, mä ymmärrän sen, mutta täytyy verolla olla joku, että miksi se otetaan. Täytyyhän sille joku peruste olla. Se on oikeudenmukaista. Niin. On oikeudenmukaista ottaa joku toisen rahoja. Ne, ketkä jää Suomeen, niin nekin joutuu sen. Jos se on tehnyt sen rahansa Suomessa ja joutuisi, jos hän ei tekisi mitään, se joutuisi maksamaan siitä tietynlaisen veron. Jos sä pelkästään välttyäkseen tältä verolta, mikä hän on tavallaan joutuisi muuten maksamaan, siirtyy sinne veroparatiisiin. Niin miksei se mukaan oikeudenmukaista? Että... Mutta nythän me luodaan uutta veroa. Sillä on pakko olla peruste joku muu kuin sille, että sä geograafisesti oot tällä kalliolla. Se on oikeasti noin pieni asia. Niin. Ja se on, niin uusi, se on niin tavallaan verotus, se on niin epäkohta olemassa olevassa verran. Ei toi sinänsä, niin kuin, toi on aukko, mikä paikataan. Siis mä oon täysin samaa mieltä tästä, se pitää olla. Mutta miksi sä sit jankutat? Koska mun mielestä se on kiinnostavaa, että miten se perustellaan. Kyllä mä voin kuvitella sen, että okei, että jos on Tuomas Peltomäen Paskahussi Oy, ja sit mä niskalimassa painon hommia omassa, mä koodaan semmoisen virtuaalisen paskahussin mun läppärillä näin, johon mä oon investoinut 200 €, ja siitä tulee niinku world success. Kaikki haluaa virtuaalisen paskahussin omaan tietokoneeseensa ja kännykkään, näin. Ja se on puhtaasti mun neroutta ja sitä, että mä oon kellon ympäri valvonut omassa pienessä komerossa ja tehnyt sen maailman menestyneimmän paskahussi-appin. Ja sitten mä saan ne mun oman työnteon hedelmät sillä, että musta tulee moni miljardööri, koska kaikki haluaa sen appin, näin. Niin, ja sit valtio tulee sille, että okei, noista rahoista tosi iso siivo kuuluu meille. Ja sitten mä kysyn, että miksi? Niin mitä ne vastaa? No meillä on ihmisiä verotetaan. Me vaan otetaan. Niin, sillä rahoitetaan. No, siis musta tuli just nyt. Sehän ottaa liberta. Maksataansa, eihän tämä uusi vero liity millään tavalla siihen, että jos sä oot tehnyt sen maailmanlaajuisen innovaatio ja saat sitten ziliardin, niin sä maksat siitä verot niin kuin joka tapauksessa. Meillä on, sä maksat tuloveroa ja sä maksat arvonlisäveroa. Kyllä, kyllä. Mutta miksi tehdään on uusi vero? Se on se geografia. Jos sä karkaat, ei vaan sä koetat vältellä sitä veroa. Ne haluaa saada niin kuin, ottaa sut kiinni ennen kuin sä viet yhteiskunnalle kuuluvat rahat sinne Portugaliin. Aika moni ajattelee, että vaikka sä olisit kuinka nero, niin se ei anna sulle oikeutta mennä välttelemään niitä veroja sinne Portugaliin. Viimeisetkin sosiaalismin rippeet just. Mutta tämä tasa on myös sitä, tai siis niin kuin, että sitten jos sä menet vaikka Ruotsiin, niin sittenhän jos mä en tiedä, miten Ruotsi niin kuin verottaa tämmöisiä asioita, mutta oletan, että jollain tavalla, niin sitten Suomi ei ota siitä välistä niin paljon. Niin. No okei. Puhutaan vielä viimeiseksi Iltalehden jutusta, jonka oli kirjoittanut Lauri Nurmi. Sen otsikko kuului: hallituksen esitys NATO-jäsenyydestä, ei rajoituksia ydinaseille Suomessa. Ja tässä jutussa selostetaan tämmöistä skuuppia, joka nyt ei kovin skuuppi ole kuitenkaan, mutta kuitenkin. Iltalehdessä kirjoitetaan näin. Lähteiden mukaan ulkoministeri Pekka Haavisto ja puolustusministeri Antti Kaikkonen antoivat heinäkuussa Naton kanssa käydyissä jäsenyyskeskusteluissa sitoumuksen, että Suomi ei tekisi liittymissopimuksessaan rajoituksia eikä kansallisia varaumia NATO-jäsenyyteensä. Suomi on halukas liittymään NATOon ilman rajoitteita kaikkine oikeuksineen ja velvollisuuksineen, ministerit painottivat jäsenyyskeskusteluissa. Ja näin siis saa jonkunnäköisen päätepisteensä ennen NATO-jäsenyyttä Suomessa alkanut keskustelu ydinaseiden sijoittamisesta. Ei se kyllä noin mene. Suomeen. Ei musta. Se mikä ihmeen päätepiste. No se, että jos... Eikö se keskustelu vasta ala, kun ne ollaan liittyy? Mä en ymmärrä tuota uutista niin kuin ollenkaan. Musta on koko ajan sanottu, että ei Suomi ei aseta mitään ennakkoehtoja tälle. Siitähän käytiin keskustelua silloin, kun NATO-jäsenet... Se päätettiin, että ei aseteta.
ehkä se lähti jo kuuntele. Ja sitten niin kuin tavallaan tämä keskustelu käydään vasta siinä vaiheessa, kun sitä sopimusta ruvetaan ratifioimaan Suomen eduskunnassa. Ja silloin eduskunnassa voidaan nostaa näitä ehtoja esille. Eduskunnalla on vielä täysi oikeus ja mahdollisuus virittää tästä asiasta keskustelua. Ihan varmasti. Joo. Ihan varmasti. Ja siis että ei tämä mikään päätä julkista keskustelua, mutta kyllähän sillä on väliä. Ne päättää sitten sopimuksesta. Mutta kyllähän sillä on väliä, että mitä esitetään Natolle, että minkälainen sopimus tehdään teidän kanssa. Ja sen tekee hallitus, eikä eduskunta. Tämä on hallituksen esitys eduskunnalle. Kyllä. Ja se voi eduskunta sen päättää. Se on niin ainut paikka, missä eduskunta pääsee tässä NATO-prosessissa virallisesti käyttämään valtaansa. Ja se on se lopullinen piste, ja silloin eduskunta voi sinne vaatia vaikka minkälaisia klausuleja. Voi, kyllä. Mutta että nyt hallitus esittää Natolle, että ei mitään. Hallitus esittää eduskunnalle. Joo. Mutta siis hallitus käy Naton kanssa keskusteluita parhaillaan. Se on sanottu ääneenkin silloin jo kyllä. Keväällä. Joo. Hallitus käy Naton kanssa keskusteluita. On hallituksen tyypit ja Naton tyypit. Ja sitten ne juttelee, että okei, miten tämä teidän jäsen nyt tehdään? Tämä juteltiin jo silloin keväällä. Ei, tämä on niinku ei käy nyt. Kaksi viikkoa sitten. Mikä? Ei kun heinäkuussa on käyty Naton kanssa jäsenyys. Keskusteluita. No mä en nyt ihan vaan ymmärrä tätä uutista niin kuin ollenkaan. Se ei ollut ehkä uutinen. Siis se oli vähän tämmöinen non-uutinen, koska silloin kun Suomessa tuli tämä, että ei hitto, että meidän pitää mennä NATOon, niin silloin kävi sillä tavalla, että okei, että ne ihmiset, jotka ei enää pystyneet sanomaan, että okei, että meidän ei ole järkeä mennä NATOon, koska sillä oli ilmeistä, että meidän ei ole järkeä mennä NATOon, niin he tarrautui sitten tähän ydinaseiden sijoittamiseen, että okei, että me voidaan mennä NATOon, mutta että tänne ei saa tulla ydinaseita. Muistatteko tämän? Mä olin maanantain vetämässä tuolla Kouvolassa tämmöisen poliitikkopaneelin Kouvolan turvallisuuskonferenssissa, ja siellä puhuttiin tästäkin aiheesta, ja sitten siellä Vasemmistoliiton Jussi Saramo nosti esille ihan oikein, että Suomessahan nykyinen laki kieltää ydinaseiden sijoittamisen. Kyllä. Suomeen. Meillä on niin kuin laki olemassa, ja hän sanoi tavallaan, että hänen mielestä tämän takia tästä asiasta ei pidä edes keskustella, kun laki kieltää sen. Sama laki myös kieltää ydinaseiden räjäyttämisen Suomessa. Kyllä, mutta tästä keskusteltiin siellä, mutta kyllähän niin kuin eduskunta voi samalla tavalla muuttaa tämän ydinaseet kieltävän lain. Että tässä ei sinänsä, ei se estä. Se, että Suomen laki estää ydinaseiden tuomisen Suomeen, niin se nyt ei ole oikein este, kun eduskunta voisi laimaa. Mä oletan, että NATO-jäsenyyden mukana tulee monia lakipykäliä, joita on pakko muuttaa, kun meistä tulee NATO jäsen. Joo, mutta musta pointti on vaan se, että niin kun musta Suomi on koko ajan niin kuin tavallaan sanon, että meillä ei ole mitään ennakkoehtoja, ja tämä pitää katsoa tavallaan tämän prosessin kannalta aikana. Mä oon pakko olla tuosta eri mieltä. Tuostahan käytiin tosi paljon keskustelua silloin keväällä. Joo, mutta ei siis näissä, musta Suomen ja NATO-välisessä keskustelussa ei ole missään vaiheessa. Suomihan on siis julkisesti ääneen sanonut, että meillä ei ole mitään niin kuin. Joo, ja ei hallituksesta. Kuka ministeri ei ole sanonut, että meillä. Joo, mutta siis sitä keskustelua käytiin. Vaadittiin, että pitää laittaa ehtoja. No kuka vaan. Mutta siihen ei suostuttu. No kaikki tämmöiset saraamat ja muut. No joo, mutta se on nyt. Ne ei mennyt läpi. niin, mutta sehän tässä just on. Iltalehden jutun pointti on se, että ne ei tosissaan ole mennyt läpi, että hallitus ei ole käynyt Naton kanssa mitään semmoisia keskusteluita. Ja että nyt kun hallitukselta tulee esitysluonnos, että minkälainen on se sopimus Suomen ja Naton välillä, niin siellä ei ole näitä silloin julkisessa keskustelussa olleita ehtoja. Kuten ydinaseiden ei pitänytkään olla. Sanotaanko se olennainen asia, että sehän olisi myös jotenkin aika tyhmää laittaa ydinase Suomeen, sen kun sijoittaa. Että se kantama on tosi pitkä, ja ei se olisi hyödyllistä, niin kuin ihan vaan käytännön syystä. Niin, että no, ei sitä ole tänne niin kuin tulossa tai ydinaseita. Niin, no tuntuuhan se nyt aika järjettömältä, että Suomeenhan pitäisi sijoittaa tankkeja ja sinkoja ja kaikkea muuta, mutta ei nimenomaan ydinaseita, koska täältä pystyy silleen käveleen sinne alkaa sotimaan, eikä ei tarvitse ydinpommeja lähetellä. Niin, että ne on niin kuin järkevää olla jossain muualla jo ihan käytännön syistäkin. Niin. Että ehkä tämä ei ole myöskään kovin, niin kuin, tämä ei ole se ydinkysymys ehkä. Niin, se on kiinnostavampia, tuleeko Suomeen tukikohtia. Ja tämähän on siinä ehkä se ongelma on niin päin, että vaikka Suomi haluaisi niitä, niin ei välttämättä kukaan halua laittaa tänne. Niin. Koska sehän on kallista. Niin, ja löytyykö jostain Puolasta porukkaa, joka haluaa tulla jonnekin Kajaaniin kykkimään? Ei varmaan kyllä löydy. Mutta ai, mä oon yllättynyt, että teidän mielestä on totaalinen non-issua. Koska mä muistan, että tämä oli se käänteen tekevä semmoinen, niin kuin, tai tapahtui se flip-floppi, että ne ihmiset, jotka ei enää vastustaneet NATOa, niin ne niin kuin tarras tähän, että meidän täytyy jostain pitää kiinni, ja se on se, että tänne ei tule ydinaseita. No joo, mutta sekin on musta vähän niin kuin eri asia, koska mä en usko, että hekään kuvittelivat, että. Ei siitä silloin, vaikka siitä keskusteltiin, niin ei siitä ikään kuin sovittu.
tai siis niin kuin ei tietenkään, missään sovittu. Median tekstiviestipalstoilla mistään sovitakaan, vaan siellä käydään sitä julkista keskustelua, jonka hallitus voi esimerkiksi omassa toiminnassaan sitten ottaa huomioon, että kansalaismielipide Suomessa oli ihan selkeästi sen takana, että ydinaseita ei Suomeen. Joten me ehdotetaan nyt Natolle, että näin me tehdään. Mutta tämmöistä ei tapahtunut. Se ignoroitiin, se osa julkista keskustelua. Se voi olla myös, että tässä vaiheessa Suomella ei niin kuin ole tarvetta sanoa tuollaista edes Natolle, koska sellaista ei olisi kuitenkaan tulossa. Ja niin, kuin. Niin. Ja sitten sillain. Sen takanahan oli tämä Norjan niin kuin toisen maailmansodan jälkeen itselleen asettama ehto, että ei ydinaseita ei saa sijoittaa Norjaan. Ja sitten sen jälkeen mun mielestä kukaan muu ei ole tämmöisiä rajoitteita tehnyt. Mua kiinnostaa tosi paljon nykyään rauhanliike. Jaa. Ja rauhanliikkeen läheinen sukulainen ydinkieltoliike ja ydinaseiden non-profileraatioliike. Onko tämä vaan mä vai kuulostaako tämä jotenkin tosi kasarilta? Joo, se on äärimmäisen kasaria, koska mä oon miettinyt, mä oon tässä podissakin monesti puhunut siitä, että meillä on monia semmoisia asioita Suomessa, jotka niin kun johtuen meidän geopoliittisesta asemasta Venäjän ja Neuvostoliiton vieressä, niin meillä on semmoisia niin kun tapoja puhua ja ajatella, jotka ei pidä paikkaansa, jotka on semmoisia niin kun hämäyksiä. Ja sitten ihmiset ei aina tiedä, mikä on hämäystä ja mikä ei. Ja sitten mä oon niin kun miettinyt, että tämä nyt kuulostaa tosi tämmöistä niin kun Reagan ajan niin kun, oikeisto jutulta. Mutta mä oon miettinyt, mä en tiedä tätä ihan tarkkaan, mutta mä oon lukenut siitä, että onko esimerkiksi rauhanliike niin kuin Neuvostoliiton juoni? Koska, ja sitten kun tämä on vähän silleen, että no okei, okay, toi kuulostaa tosi tämmöiseltä niin kuin jenkkirepublikaani jeesustelulta. Mutta sitten kun sitä rupeaa lukemaan, niin tosi isot osat rauhanliikkeestä oli suoraan Neuvostoliiton sponssaamia. Ja rauhanliikkeiden keskusjärjestöt, jotka oli tosi vaikutusvaltaisia isoja kattoorganisaatioita, niin ne oli suoraan Neuvostoliiton alaisuudessa. Ne toteutti Neuvostoliiton politiikkaa. Esimerkiksi suomalainen rauhanpuolustajat-järjestö, joka on myös esimerkiksi vastustaa ydinaseita ja tämmöistä, niin se liittyi tähän keskusjärjestöön, joka oli Neuvostoliiton kontrolloima. Mä en jaksaisi lähteä tästä keskustelemaan, mutta eikö se kumminkin kasarillahan oli, että rauhanliike vastusti euro-ohjuksia, eli läntisiä ohjuksia, mutta Neuvostoliiton ohjukset oltiin ihan hissuksia. Niin, niitä sanottiin rauhanohjukset. Joo, niin. Ja se on, mun mielestä se on tosi kiinnostava. Ja sen takia mun mielestä kysymys näistä ydinaseiden sijoituksista on tosi kiinnostava, koska jos tämä faktio, joka oli niin kuin aika tiiviisti linkittynyt niin kuin NGO ja tämmöiseen vapaaehtoisjärjestötoimintaan, joka oli puolestaan sitten niin kuin aika tiukasti linkittynyt Neuvostoliittoon, niin sitten he joutuivat päästä irti, että okei vitsi, tässä mentiinkin NATOon, niin sitten sieltä tuli tämä, että mutta rauhanohjukset ja ydinaseet, ja siitä pidettiinkin kiinni. Mun mielestä siinä on jotain todella kutkuttavaa. Mitäs tämä keskustelu on tähän mennyt? Lopetetaan sitä nyt tähän samaan. Tämä meni tosi 80-luvulle. Mutta siellä ne siellä ne vanhat synnit on aika lähellä meitä. Suosittelen muuten tästä aihepiiristä kuuntelemaan Sam Harrisin podcastissa on tämä Tim Snyder, joka on Yalein historian professori. Ja he puhuu siitä, että miten Jenkeissä on ruvennut meneen kanssa tämmöinen. Siellä on niinku ruvennut sama ilmatila ja äänenpainoa tämmöinen niinku samantyyppinen keskustelu, mitä Suomessa käytiin näiden ydinaseiden pohjalta. Oli todella hyvä jakso, kannattaa kuunnella. Okei. Sitten kun listatatte kahteen asti yöllä olohuoneen kattoa ja huomaatte, että hitsi, ei ole unohdittu käydä kaljakaupassa, mutta että auton takapaksissa on yksi Chupa Chups-limppari. Istutte siihen eurolavojen päälle juomaan sitä ja koirallenne, joka teille pitää monesti seuraa raksalla, niin alatte kertoa kaiken näköisiä juttuja, niin mitä kerrotte oliko toi, hänelle? Oli kaikki, ei tainnut olla ihan mielikuvitusta. mä voisin, oikeastaan mä en ole nyt oikein lukenut eikä tehnyt mitään, mutta mä tässä joku aika sitten, mä oon siis New York Timesin sen verkkolehden tilaaja ja
Sitten musta toki se lehti aina välillä ärsyttää maan suuruttomasti, mutta sitten on niin yleensä kiva lukea. Ja mä ennen kaikkea tykkään, niin kuin, jos on niin yksin lounaalla vaikka, niin lukea niin kuin urheilujuttuja. Mm-hmm. Mä tykkään, niin kuin, New York Times on kiva ja urheilujuttuja. No, ja amerikkalainen urheilukirjoittaminen on ihan... Ja sitten tästä innostuneena, niin New York Times osti tämän urheilulehti Athleticin tässä joku aika sitten. Ja nyt sinne sitten ilmeisesti... The Athletic. Ja sinne New York Timesin sivulle ilmestyy, että niin kuin eurolla kuussa saisi myös sen Athleticin tilauksen. Ja mä tein sen. Ja sitten mä niin kuin alkuun niin kuin olin tosi innostunut, että siellä on niin kuin ihan valtavasti juttuja, urheilujuttuja. Ja nyt kun mä oon sitä nyt muutaman viikon lukenut, niin ne niin kuin vetää niin kuin urheilujournalismi jotenkin semmoiselle aivan överiasteelle. Siellä on niin kuin, ne jutut on niin kuin aivan sairaan pitkiä ja aivan sairaan yksityiskohtaisia. Mä just luin eilen semmoista juttua, niin siinä kerrottiin niin kuin yhden jenkkifudisjoukkueen quarterbackin torstaipäivästä. Niin kuin sillä niin kuin minuutin tarkkuudella niin kuin se herää 4.35 ja niin kuin mitä se päivä menee niin kuin ennen viikonlopun. Miten se jokainen torstai ennen sunnuntai-peliä menee. Ja se oli silleen varmaan niin kuin 50 000 merkkiä pitkä ja niin, kuin niin yksityiskohtainen, että siinä käytiin läpi niin kuin joka ikinen kalori, jonka se syö jokainen ikinen harjoite ja niin kuin minuutti, joka se vietti jossain niin kuin videohuoneessa. Sitten mä yleensä tykkään niin kuin yksityiskohdista ja yksityiskohtaisesta journalismista, mutta siinä meni raja. Itse asiassa Athleticin lehdessä siinä on niin kuin moni muukin juttu. Sitten siinä niin kuin ne... Siellä on aika paljon niin kuin tämmöistä tavallista jalkapalloa ja sitten niiden niin otteluanalyysit, ne on niin, niin yksityiskohtaisia. Siinä mennään niin kuin, erilaisten graafien ja muiden kuvioiden kautta näytetään, että miten niiden laiturin ja keskikenttäpelaajan yhteistyö pelasi. Niin. Sille ja sille. Kuulostaa ihan parhaalta. Niin mä nyt harkitsen sen osaa jossain vaiheessa sitä eurosta kuussa, niin mä ehkä peruutaan sen tilalle. Ei, se oli tämmöinen epäsuositus. Suosita Athleticin peruumista. Okei, perukaa The Athletic -tilauksenne. Paitsi jos se on yli euro, niin sitten jatkaa. Niin jos on euro, niin silloin kannattaa niin tilata. Joo. Anni. Mä aion katsoa muun muassa Kikka-elokuvan ja voin kuvitella jo nyt, että se on hyvä, mutta mä oon kanssa tehnyt aika vähän nyt viime aikoina mitään muuta kuin töitä oikeastaan, niin mutta on yksi asia, mitä mä oon tehnyt, koska mun on ollut pakko, koska mä oon maksanut siitä, ja se on ollut työväenopiston kurssi, oho, jossa mä opiskelen korean kieltä. Wow! Ja se on todella siistiä, ja se jotenkin, vaikka se on niinku töiden jälkeen joka viikko ja aika semmoinen... Niinku, on ehkä vähän väsy, kun menee sinne, niin sitten jotenkin, vaikka se on sellaista, se haastaa aivoisilla eri tavalla. Sanos jotain. Niin. Sanos jotain. Annyeonghaseyo. Oho. Se on hei. Okei. Okay. Mikä annyeonghaseyo? Annyeonghaseyo. Okei, okay, wow. Joo, mutta se on ollut mahtavaa, niin mä suosittelen korean kielen opintoja. No joo, tai niinku kaikenlaista kurssittautumista, harrastuksia. Nimenomaan korean kielen opintoja. Ne on paljon tosi kuulempaa kuin joku muu kurssi. Ja sanon muuten vielä sen, että korealaiset aakkoset on yllättävän helppo opetella. Mm. Ne on vähän niin kuin meidän aakkoset, että ne menee sillai, äänteiden mukaan. Ne ei ole semmoisia random... Niin kuin, että joku, kuvia. Niin, että se kuva olisi joku niinku yksi tietty sana ja sit pitäisi opetella ne kaikki, vaan siinä on sellainen aakkoset. Se on tosi kiva. Suomalaisille toimittajillehan korea on aika tuttu, koska meillä on vaihto-ohjelmia yliopistossa koreaan. Sen takia toimittajilla on monesti tämmöinen korea-innostus. Joo, ei ole mun syy se, mutta joo. Mä haluan suositella kahta asiaa, yhtä lyhyesti ja yhtä pitkästi. Antti Holmalta on tullut uusi podcast. Antin koulumatka. Se on aivan mahtava. Se on niin hyvä. Se podcastin koko pointti on sillä, että semmoinen nolla effort. Siis sitä ei käsikirjoiteta. Siinä ei ole mitään pointtia. Siinä ei ole mitään muuta kuin, että Antti Holmalla on ollut selkeästi arkipäivässä semmoisia noin 20 minuutin automatkoja, jonka aikana silleen, se on niin kuin ajatellut, että mä voin tehdä tällä rahaa nauhoittamalla täällä autossa, kun mä ajan silleen kauppaan. Niin jotain ihan random hölinää silleen, jos tuolla on joku espanjalainen. Ja se on ihan saatanan hyvä. Se on todella hyvä.
siitä tulee niin hyvä mieli olla hetki Antti Holman kanssa samassa autossa, kun se on ajamassa Home Depotia, ostaa lehtipuhallinta. Se on aivan mieletöntä kamaa. Siis no, moni poda ja podi kuuntelija on sen kuunnellut jo, koska se on siellä top ykkösenä ja syystä. Kannattaa ehdottomasti kuunnella Antti Holman koulumatka. Vitsi, että tulee hyvälle tuulelle aina, kun tulee uusi jakso. Okei, ja toinen suositus. Kuten moni saattaa tietää, niin mähän olen asunut Intiassa. Mä oon sielultani semmoinen intialainen koirapoika. Ja yksi ihminen, jota mä ihailen yli kaiken, on myös intialainen. Hän on tämmöinen kirjailija nimeltä Siddhartha Mukherjee. Hän syntyi Delhissä, mutta on bengalilainen, kuten minäkin. Ja sitten hän lähti sieltä Stanfordin opiskelemaan ja opiskeli siellä onkologiaa ja geenitieteitä. Ja sitten hän meni New York Presbyterian sairaalaan onkologiiksi ja erikoistui verisyöpiin. Mutta hän on myös maineikkaan The New Yorker-lehden toimittaja ja kirjoittaa aivan mahtavia non-fiktiokirjoja lääketieteen historiasta. Ne on upeita, ne on aivan mielettömän hienoja kirjoja. Ja häneltä tuli tällä viikolla tosi odotettu uusi kirja nimeltä Song of the Cell, joka kertoo siis solujen historian, paitsi silleen evolutiivisen historian, että mistä on tullut tämmöinen solu ja mitä ihmettä. Myös niin kuin solujen löytämisen historian sitten, että niin kuin se lähtee silleen 1600-luvulta, jossa tämmöinen hollantilainen vaatturi nimeltä Anthony van den Leeuwenhoek, niin tämä vaattori halusi parempia kankaita, niin hän sitten hioi itselleen linssejä, joista hän teki mikroskoopia. Hän rupesi tutkailemaan näitä kankaita, että saa tehtyä hienoja vaatteita. Ja sitten hän päätti katsoa vesipisaraan sillä mikroskoopilla ja huomasi, että siellä ui jotain semmoisia hyvin, hyvin pieniä ötököitä. Ja tästä lähtee siis semmoinen valtava eeppinen tarina, joka johtaa siihen, että tämä Leeuwenhoek sitten löytää solut. Huomaa, että lihaksessa on soluja ja sitten mitä helvettä nämä on. Sitten niin kuin pikkuhiljaa. Sitten se, mitä se Mukherjee tekee silleen, niin kuin, se käy tämmöisen ihan mielettömän, että on joku solu. Ja se käy niin kuin monisatavuotisen historian läpi ja sitten sitten kun sä oot lukenut sen kirjan, niin se on mennyt täysin niin kuin ihmisten tarinoiden sille, että joku huomaa, että on joku mitokondria, näin, tämmöisiä 100 vuotta käydään läpi. Sen jälkeen sä ymmärrät solusta ihan kaiken ja sä ymmärrät ihmisistä ja sä oot jotenkin niin tyytyväinen siihen, että maailma on tämmöinen jatkuma ihmisiä, jotka tekee ihan mielettömiä juttuja ja auttaa toinen toiseen. Ja siitä tulee niin hyvä mieli. Siddhartha Mukherjee, upea mies. Song of the Cell, jota mä oon lukenut alle puolivälin, on aivan upea kirja. Ehdottomasti kannattaa lukea se. Löytyy äänikirjapalveluista. Okei, siinä kaikki tältä erää. Kiitos Marko Junkkari. Kiitti. Kiitos Anni Keski-Heikkilä. Kiitos. Mun nimi on Tuomas Peltomäki. Ääni ja kuva ja kaiken muun mahtavan meille tekee Janne Elkki. Muistakaa lähettää palautetta kaikkiin kanaviin ja viime viikon palautejakso oli inspiroinut ihmisiä. Lähettää palautetta todella paljon. Sitä tuli ihan ovista ja ikkunoista. Kiitos siitä, se lämmittää mieltä ja sydäntä ja sitä on todella mukava lukea. Kuullaan taas ensi viikolla.